Mun nimi on Lauri Angerpura ja mä oon 17-vuotias. Mä pelaan Fortnitea, koska yksi mun kaveri pelasi joskus ja niin, sit se oli hyvä peli ja sit mä oon pelannut siitä asti. Mä oon pelannut joku 2 vuotta nyt. Mun pari kaveri pelaa tässä tiimissä ja sit mä sain itse offeriin ja se vaikutti hyvältä ja niin, sen takia. Tää on tosi nätti olla täällä ja juu, saa pelata paremmalla koneella ja paremmalla netillä. Can't relapse off these drugs, man. I repeat the juice. We was tweaking off them perks. I popped my last one with you. Bond tight with my day ones. Ain't trying to find no recruits. We was playing give and take on that front line with my troops.